Suomessa on 15 sinfoniaorkesteria. Se tarkoittaa noin 1000 soittajaa, jotka saavat toteuttaa unelmaansa ammattimuusikon uralla. Helsingin kaupungin orkesterin viulisti Maiju Kauppinen on yksi heistä. Moi, onko sä Frida? Joo. Moi, mä oon Maiju. Kiva nähdä. Lähdetäänkö katsoa musiikkitaloa? Joo. 6-vuotias Frida haluaa myös soittaa isona sinfoniaorkesterissa. Maiju tietää, mitä sen unelman eteen on tehtävä. Ennen kaikkea pitää olla halu soittaa. Ei tarvitse olla musiikillinen nero, mutta täytyy tehdä paljon töitä. Soittoharrastuksessa täytyy olla myös riittävästi kepeyttä ja hauskuutta. Maijulle se hauskuus tuli yhteissoittamisen kautta. Mä luulen, että kuka tahansa, joka laitetaan johonkin koppiin pieneen huoneeseen harjoittelee, niin menettää mielenkiinnon aika nopeasti, varsinkin lapset. Et mä luulen, että jo silloin alusta saakka innosti se, että soitetaan orkesterissa. Ja tätä työtä tekee musiikkiopistot ja musiikkiluokat ja musiikkipainotteiset koulut ja kaikki kesäleirit ihan valtavan tärkeää työtä. Et silloin soitetaan yhdessä ja silloin se jää enää semmoiseksi oman instrumentin niin kuin harjoittelemiseksi, koska se on tosi tylsää, se on tosi raskasta, vaikka sitä pitää myös tehdä. Vaan sitten siihen tulee semmoinen ihmeellinen musiikki mukaan, joka vie mennessä. Tuomaatko, miten monta kieltä siinä? Maiju Kauppinen on soittanut Helsingin kaupungin orkesterissa 10 vuotta. Sitä ennen Kauppisen viulu soi muun muassa Viidin radion sinfoniaorkesterissa ja Suomen kansallisoopperassa. Moni ammattilaiseksi pyrkivä yllättyy orkesterimaailman kovasta todellisuudesta. Vauhti on valtavan kova. Meillä on 2 harjoitusta ja sitten on jo konserttipäivä. Mä en ymmärtänyt sitä, että joka viikko on uusi konsertti. Että niitä ei harjoitella niin kuin nuorisorkesterissa harjoiteltiin monta viikkoa ja kuukautta ja esitettiin samoja kappaleita vuodesta toiseen. Että sitä en tiennyt. Enkä tiennyt sitä, että vapaapäiviä ei oikeastaan voi pitää. Että se on sitten viikonloppuna. Onneksi sitä työtä voi tehdä kotona. Että voi olla esimerkiksi lasten kanssa läsnä kuitenkin samassa paikassa, mutta ei voi oikein vapaapäiviä pitää. Entä sitten lapset? Pitääkö viulu ottaa käteen joka päivä? Jos lapsella ei ole, jos ei tule sisältä semmoinen halu ja into, niin ihan turha lähteä pakottamaan. Et vaikka musiikki on ihana harrastus, niin siihen kuitenkin tarvitaan tietty semmoinen, ei nyt tiukkuus, mutta et esimerkiksi vanhempien tehtävä on niin kuin katsoa, että lapsi harjoittelee joka päivä tai lähes joka päivä. Ja pakottamisen ja houkuttelun kannustamisen raja on tietenkin veteen piirretty viiva, jonka äitinä itse tiedän. Joskus ei ole aina mennyt niin hyvin ne mun kannustamiset. Mutta jos vanhempi tekee lapselle semmoisen mahdollisuuden kotona, että siinä on hiljainen hetki ja muistuttaa, että harjoitellaan, niin kyllä se siitä, jos lapsella on se oma into, niin se näkyy kyllä murrossa ja se sitten, että haluaa jatkaa. Frida lumoutui viulusta heti ensi näkemällä ja pyysi päästä soittotunneille. Koska siinä on niin kivat äänet ja mä haluan päästä oopperan orkesteriin. Ihanaa, ihana syy. Mut sun ikäisen mä menin joskus sanoa viululle hyvää yötä. Mä olin jotenkin rakastunut. Niin, säkin teet niin. Joo, se on niin tärkeä kaveri, kun sen kanssa ollaan joka päivä. Maiju painottaa lasten soittamisessa alkuopetuksen ja opettajan merkitystä. Nuorena oikein opittu tekniikka mahdollistaa fyysisen jaksamisen ja estää asentovirheiden syntymistä. Hyvän tekniikan avulla päästään keskittymään soittoharjoitusten sijaan varsinaisen musiikin tekemiseen. Hyvä opettaja kannustaa oppilasta myös musiikin ulkopuolisiin harrastuksiin ja vahvistaa oppilaan itsetuntoa muusikon polulla. Ajatellaan, että kun nuori kasvaa, siinä on murrosikä, siinä on hirveästi kaiken maailman myllerryksiä, niin siinä täytyy olla semmoinen kannustava asenne ja myös semmoinen, että nuori uskoo itsensä ja uskaltaa heittäytyä, uskaltaa epäonnistua, mutta sitten myös uskaltaa onnistua, että uskoo itsensä, että musta voi olla tähän, että opettajalla on kyllä valtava merkitys tässä polussa. Soitatko mulle A:ta vähän? Fridalle viulun ohella tärkeitä asioita ovat muun muassa jalkapallo, telinejumppa ja ristoräppäjä fanitus.
Se, tuleeko Fridasta ammattiviulistia, on monen tekijän summa. Musiikkiharrastus itsessään on kuitenkin lahja, josta riittää ammennettavaa läpi elämän. No niin, ja taas jaksaa. Entä mitä Helsingin kaupungin orkesterin ykkösviulun soittaja sanoisi sille 10-vuotiaalle Maijulle, joka haaveili soittajan ammatista? Soita enemmän asteikoita. Kyllä mä varmaan kertoisin, että tää on tosi kivaa, mutta tää on vieläkin vaikeeta, että mä joudun vieläkin tekemään ihan hirveästi hommia, jokainen meistä joutuu. Se on niin kuin varmasti sitten pienelle lapselle semmoinen ihmeellinen asia, että tätä ammattia ei ikinä opi täysin, mutta onhan tää niin kuin joka päivä lukisi uutta kirjaa, tää on niin ihmeellistä, että pikkumaijo kannattaa harjoitella, niin mä sanoisin varmaan. Ja unelmat toteutuu. Joo. Kyllä ne toteutuu. Olipa tosi kiva. Hei, sunkaan. Moi moi, kaikkea hyvää. Nähdään konserteissa. Hei. Moi moi.